aika paljon tätä musiikin tekemistä. Musta se on hauskaa. Se on niinku mun harrastus. Mulla tuli hyvä todistus ja iskä opettaja. Kun mä oon koulussa, niin mä oon kavereitten kanssa ja koulun jälkeen, jos mulla on aikaa, niin on niitten kanssa. Kyllä mun menee ihan niinku hyvin koulussa. No mä nukun hyvin, yritän nukkua hyvin. Sit mä käyn salilla aina silloin tällä ja sit mä käyn joskus lenkillä. Kyllä sit kun mä oon lavalla ja näin, niin liikun aika paljon. Mä ollaan reissuissa, niin syödään aika paljon just niinku ABC ja näin, koska on kiire ja pitää päästä seuraavaan mestaan. Mutta aina kun mä oon kotona, niin syödään tosi niinku terveellisesti. Tai ei mitään mäkkisafkaa eikä mitään sellaista, vaan aina ihan peruskotiruokaa. Mä tykkään olla ihan vaan kavereitten kanssa. Ollaan aina ulkona, pelataan jotain korista tai fudista tai talvella pelataan lätkää. Fanit totta kai, esiintyminen ja musiikin teko.